palkinnot ja sitten taas 2 loppuottelua ja niiden palkintojen jaot. Joten tilaisuus täällä tulee venymään Suomen aikaa tuonne 8 tienoille vähintään. Järjestelyjen osalta ei ennakkosuunnittelu ole kyllä aivan parhaalla mahdollisella tavalla onnistunut. No, ei sille mitään mahda. Me olemme nyt tässä tilanteessa. Näemme täältä suoraa lähetystä vielä runsaan 10 minuuttia. Toivottavasti 2 loppuottelua ehditään siihen aikaan saada. 1 nyt joka tapauksessa. Ja sen jälkeen tulevat vuoroon uutiset ja muut ohjelmistoon merkityt ohjelmat. Ja me palaamme sitten vielä urheiluruudussa TV1 puolella tuohon suomalaisittain niin kovin kiinnostavaan sarjan 90 kiloa mestaruuskamppailuun Harri Koskelan ja Mike Bollmanin välillä. Nyt ohjelmassa sarjan 100 kiloa mestaruuskamppailu Sandor Mazur Unkari punaisessa painitrikoossaan oikealla tällä hetkellä ja hänen vastustajansa Sergei Demjatskevitne, Neuvostoliitto. Neuvostoliittolainen ei omaa kovin paljon kokemusta kansainvälisiltä painimolskeilta, ottaa siinä syliksi ja vietää upeasti 5 pistettä. Hieno esitys. Mahtava taitto. Siinä ei Mazur oikein muuta voinut kuin ihmetellä. Ja sitten takavyössä ei ole totta. 8-0. Ja näin ajaudutaan ulos. Niin, Demjatskevitne ei kovin kauheasti ole hankkinut kokemusta kansainvälisiltä molsteilta aikaisemmin. Hän oli viime vuonna 5. MM-kilpailuissa Clermont-Ferrandissa, mutta muita sijoituksia ja saavutuksia ei hänellä juurikaan ole. Sitä vastoin Mazur on melkoisen tunnettu. Hän oli jo 3 vuotta sitten hopealla MM-kilpailuissa, oli 88 hopealla myös EM-kilpailuissa ja taitaapa nyt ottaa sitten arvokisoista 3. hopeamitalinsa. Niin vakuuttava tuo neuvostoliittolaisen alku oli. 1,5 minuuttia on painittu ja 8-0. Oikeastaan aika toivoton tilanne ottelijalle, nimenomaan tällä kertaa unkarilaiselle tuo, kun neuvostoliittolainen minuutissa runtaa 8 pistettä ja runtaa sen vielä noin mahtavalla, näyttävällä tavalla, niin vaikea siitä on enää takaa-ajoon ryhtyä. Kovemmaltakin mieheltä menee niin sanotusti luukurkkuun kyllä tuossa tilanteessa. Melko yksitoikkoiset kisat taitavat olla kansallislaulujen osalta. Neuvostoliittolainen on lähes joka kerta korkeimmalla korokkeella. Uskoisinpa, että Demjatskevitne selvittää tämän edukseen, tuskinpa hän nyt selälleen menee. Ja seuraava loppuottelu käydään täällä sitten sarjassa 130 kiloa ja siinä tulee matolle todellinen painija Alexander Karelin. Ja toivottavasti tuo ottelu jaa siinä ja siinä. Mahtuuko se lähetykseemme ennen uutisia? Minuutti
35 sekuntia. Nyt on tätä ottelua jäljellä ja jonkun verranhan menee aikaa tietenkin siihen, kun tuomarit vaihdetaan ja ottelijat seuraavan sarjan finalistit tulevat matolle. Täysiaikaista ottelua emme ainakaan pysty seuraamaan sarjan 130 kiloa finaalin osalta, mutta ehkä aivan ensimmäisen minuutin. Suomalaisittain ne kisat ovat täällä menneet melko mukavasti. Käy Harri Koskelan tuossa loppuottelussa kuinka tahansa. Tuo liiton virallinen tavoite, 1 mitali joka tapauksessa täyttyy. Timo Niemi kamppaili rajusti, sai tyytyä 4. tilaan, mutta maailmanmestaruuskilpailuissa se on aika arvokas ainakin minun mielestäni saavutus. Juha Virtanen paini myös hyvin, lunastelee lupauksia, joita häneen on asetettu. Voitti japanilaisen Nishikutsi Shigehin pistein 12.7 ja otti näin 5. tilan. Hieno juttu sekin, eli 1 mitali ja 2 pistetilaa suomalaissaavutuksina täältä Roomasta. Tuomo Karila paini erittäin hyvin, mutta pienestä kaikki oli kiinni, oli todella pienestä. Näin neuvostoliittolainen voittaa sarjan 100 kiloa, voittaa sen upeasti pistein 8-0. Eli sarjan 100 kiloa maailmanmestari Sergei Demjaskevich, Neuvostoliitto hopeaa, Sandor Masor Unkari bronssia, Dusan Masar Tsekkoslovakia, joka voitti Jugoslavian Stipe Damjanovicin pistein 3-0 bronssimitalikamppailussa. Niin, ja sitten suomalaisista vielä muutama sana. Tuomo Karila todellakin otti 4 tyylikästä voittoa täällä. Sitten Janos Takatsia vastaan, unkarilaista vastaan. Hänet ajettiin matolta ja kun hänet ajettiin sitten Dobrin Marinovia bulgarialaistakin vastaan matolta diskvalifioinnilla eli 3 varoituksella, niin se tiesi sitä, ettei Tuomo Karila päässyt edes sijoituskamppailuihin lainkaan. Joka tapauksessa nuo ottelut olivat Takatsia ja Marinovia vastaan 0-0 tilanteessa ja todella lähellä maailman huippua Tuomo Karilakin on. Ismo Kamesaki, Mikael Lindgren ja Sakari Kaakkolahti putosivat niin alkuvaiheessa, että heistä en tässä vaiheessa suurempaa arviota esittäisi. Mikael Lindgrenin putoaminen 4 ottelulla tietää sitä, että sarja 57 kiloa on edelleen avoin, kun tulevat arvokilpailut ovat edessä. Mikael ei varmaankaan esityksellään täällä lunastanut paikkaa ja vakiinnuttanut asemaansa. Onhan muistettava, että siellä on muun muassa 2-kertainen Euroopan mestarimme Keijo Pehkonen samassa sarjassa kärkkymässä jälleen edustuspaikkaa. Ja nyt sitten sarja 130 kiloa. Alexander Karelin Neuvostoliitto ja Thomas Johansson Ruotsi. Huippumiehiä molemmat, todella huippumiehiä. Karelin otti nuorten maailmanmestaruuden 85 ja kun hän EM-kisoihin 88 tuli, hän on sen jälkeen voittanut kaikki arvokilpailut, joissa on käynyt. Otti siis 88 Euroopan mestaruuden Norjan Kolbotnissa, otti Soulissa kultaa, Euroopan mestaruuden 89 Oulussa, maailmanmestaruuden viime vuonna Martiniissa ja Euroopan mestaruuden myös tänä vuonna jo aikaisemmin Poznanissa. Karelin on mies, joka kohdatessaan ensimmäisen kerran Thomas Johanssonin pyöritti alta 3 minuutin ylivoimaisen pistevoiton ruotsalaisesta ja Toppa sitä hieman ihmetteli, tokaisi vain, että ei koskaan aikaisemmin Mokomaan kyytiin ole joutunut, mutta eipä siinä ollut mitään tehtävissä. Sen jälkeen ruotsalainen on kyllä oppinut puolustamaan
Karelinia vastaan melkoisen hyvin ja muutama tappio on tullut vain pistein 3-0, 6-0 ja niin poispäin. Ja Karelin saa ensimmäisen varoituksen ja siitä, ei vaan varoituksen nyt. Ja siitähän yleisö tietenkin riemastuu. Ruotsalaisellahan tuo varoitus on jo jonkun aikaa tuolla ollut. Ja sitten ensimmäinen piste allepanosta Karelille ja hakeeko hän sitten mahdollisesti junttaa vai mitä nostoa. 2 pistettä lisää taidokkaasti taittaa Karelin siinä ruotsalaisen erittäin pahaan siltatilanteeseen, mutta kastuminen ei nyt aivan vielä ole lähellä. Siinä ja siinä, tuleeko se? Ei tule. Siellä pyörähtää Johansson sitten alta pois. Niin, Johanssonhan on maailmanmestari 86, Soulin pronssipoika, on kahdesti muutenkin ollut MM-kilpailuissa mitalikorokkeella ja EM-kilpailuissa 4. mitalilla, joten kovan luokan painija on hänkin. Ja näin lähetysaikamme alkaa täältä Roomasta päättyä, joten kiitoksia teille kaikille seurasta. Muutama sekunti ehkä voidaan vielä seurata tätä Karelinin ottelua, jossa Johansson on todella tukalassa tilanteessa, mutta minun osaltani kiitoksia teille kaikille. Kuulemiin, oikein hyvää sunnuntain jatkoa. Bulmanin välistä on käyty minuutti 10 sekuntia. Koskelalla 1 varoitus tilillään, mutta matolla on tunnusteltu ensimmäinen minuutti. Yhtään liikkeen tapaistakaan ei vielä ole nähty ja nyt tulee sitten Bulmanillekin varoitus, joten tilit ovat tasan. Koskela painii siis tuo Soulin hopeapoikamme sinisessä painitrikoossa ja punaisessa. Bulman, joka siinä onnistuu tuossa, vetää ensin käsivarresta ja sitten kiepsauttaa Koskelan alleen ja vyöryttää perään ja ottaa näin 3-0 johdon. Tuo on Bulmanin erikoinen, vetää käsivarresta ja kiepsauttaa toiselta puolelta taakse. Harri meni siihen ja näin, kun 2 minuuttia on ottelua käyty, Mike Bulman johtaa 3-0. Bulmanhan on viime vuoden maailmanmestari, viime vuoden EM-kisojen 2. On nuorten MM-kilpailuissakin ottanut pari kertaa mitalin, joten kova tekijä hän on. Mutta kova on tietenkin myös Suomen Koskela. Onhan hänellä tuon Soulin olympiahopean lisäksi EM-pronssi vuodelta 1987 ja MM-kisojen 4. tila samalta vuodelta. ...20 sekuntia on vielä otteluaikaa jäljellä. Bulman johtaa 3-0 edelleen. Kummallakin on tilillään 2 varoitusta. Harri Koskela on taistellut rajusti, mutta ei ole onnistunut. Erittäin vahvaa, hyvää Mike Bulmania horjuttamaan. Ei ole saanut myöskään pystyheittoja aikaan. Näin Mike Bulman, Saksa, on sarjan 90 kiloa maailman mestari vuonna 90. Ja Harri Koskela ottaa hienosti MM-hopeaa. Hyvä se on sekin. Toinen mitaliottelijamme Timo Niemi sarjassa 82 kiloa hävisi ottelun Goran Kasumille Jugoslaviasta diskvalifioinnilla ja näin Timo Niemen sijoitus oli 4. Juha Virtanen otti 5. tilan voitettuaan japanilaisen sarjan 62 kiloa pistekamppailussa.
mitä mieltä olet itse tuosta loppuottelusta? Jäikö jotain hampaankoloon? No kiitoksia. Kyllä siinä pikkuisen jäi hampaankoloon. Mitä? Tapahtui tällainen pieni lipsahdus taas, tai pieni työtapaturma ja kaveri pääsi taakse ja siitä rullaamaan, kuittaamaan 3 pistettä. No Bullmanhan oli tunnettu siitä, että hän tietyllä tavalla pyrkii taakse. Johtiko se sinulle hieman outoon painiasentoon, eli jouduit painimaan vasen olkapää edellä? Joo, me joudun menemään vasen olkapää edellä, kun se itse tulee tavallaan oikea puoli edellä ja kyttää jatkuvasti sitä käsivartta, niin oli pakko mennä sitten niin päin kiinni ja estää se käsivarsi, mutta sitten meni johonkin toiseen halpaan. No, mihin oikeastaan meni? No se oli, mulla oli sellainen käsitys itsellä sitä asiasta, että mä lähdin menemään itse niin kuin taakse, otti käden pois edestä ja kierrit itse taakse. Nopea kaveri ja pitkät kädet, niin ei siinä muuta tarvitse. Mutta maailmanmestarille häviäminen ei ole tietenkään häpeällinen asia. Sinulla on Soulista hopeamitali, nyt hopeamitali täältä. Mitkä ovat seuraavat suuret tavoitteet? No Mä en nyt tiedä tavoitteita laittaa, mutta mä laitan nyt itselle sellaisen tavoitteen, että joskus finaalissa. Hey, now all we need to do is find some money and bingo. You got spots you have.